aina pluskatsastuksen puolella, ilman muikkuja. No pain, no gain! Femton! Nej, det är 21. 22! 23! 24! 25! Oj, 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 oj! Yhteistyössä. Ville Vahalahti. Peli Lahdessa takana ja aika tyllyt lukemat taulussa. No joo. Vastustaja teki ylivoima liian monta maalia. Ei pysty noin monta maalia kuromaan umpeen, jos ylivoima alivoimaa päästään 4 maalia. Yhdellä. Kovaa prosenttia vastustaja teki. Tosissa peli oli muuten sillä ihan ok hallus, luvut olisi voinut olla ihan hyvin jotain muutakin. No joo, tietenkin ainahan tulos sanelee aina vähän peliä, että silloin kun sanotaan olta tai taltaa ajoa, niin sä yrität painaa ja se voi näyttää kanssa, että hallitaan, mutta aina kyllä me ihan oikeasti pelattiin, että otettiin vähän jäähyä ja tuli vähän erikoisia jäähyä ja vastustaja rankasi armottomasti. No positiivista oli, että teidänkin YV toimi kohtuullisesti tänään. Joo, onhan meillä YVllä paikkoja pystytty laumaan koko ajan, mutta ei ole vaan jostain kumman syystä ennen sisään. Vähän kompakko oli se ja vähän muutenkin alkupaikoista edetään vastustajan päin. Nyt meni ja tehtiin pari maalia, se on ihan positiivinen juttu. Sä olit itse tänään jokaisessa maalissa mukana. Jonkunmoinen pistetön putki katkesi. Miltä tuntui, oliko helpottavaa? No, tietenkin se on vähän harmittanut. Tosiaan tolpatti on kolissu, eli eilen viime hetkellä menin tolpaan. Ja tietenkin harmittaa vähän kolkuttaa takaraivossa, ettei ole tullut onnistumisiin. Ja minä itse luottamus siihen maalitilanteeseen on ollut vähän kateisin, mutta ottaisin nyt sitten vähän onnistumisiin, niin vähän saa siitä itse luottamusta vielä lisää. Tänään oli kokoonpano hiukan pistetty uusiksi. Miltä se tuntui? No niin, no meillä oli vähän loukkaantumista, että oli henkilökohtaisia juttuja, että se oli vähän pakosanelemia muutoksia. Okei.